No joo, tultiin pitkästä aikaa hallille värkkäämään ja Matiaksen T30-osia maalaili, pohoja vettiin väriin ja taka-akseli ja linkkivarret ja pääsee sen laittaa renkailleen ja jossain vaiheessa ehkä ajoonkin. Ja sitten traileria tuossa alettiin loppuillesta remppaa ja siihen vähän valoja päivitellään ja vähän akselin muutosta sun muuta. Mukavaa ja mahdollisesti viikonloppuna olisi tarkoitus käydä ajaamassakin, että jos kavereita löytyy, kenen kanssa lähtee. Alun perin oli tarkoitus yhden porukan kanssa lauantaina mennä Lapualle, mutta niillä suunnitelmat muuttuivat, että lähtee Kemouraan jo torstaina ja itse ei pääse vielä silloin. Töissä ollut pitkää päivää, niin vähän vähemmälle jäänyt tämä motorsporttipuoli. Oman kilipurin siirsi omaan talliin, jos sitä siellä olisi aikaa värkkäilemään. Ja tuli nyt päätös tuolta avilta, että päästään ajaa tuossa Ladimasters-sarjaa ainakin tälle kesää. 2,5 viikon päästä olisi ensimmäinen kilpailu ja siihen mennessä mitä korinsa vielä tehdään. Ja pikkuhiviistelyä muutenkin saa katastuksen menemään läpi ainakin jollakin konstilla. Ottakaa tuo meidän Instagram-profiili M50 Motorsport seurantaa.